nyt se kumpaa. Näin. Aloitetaan. Tervetuloa tänne näin perälle. Ei sanoa. Tervetuloa tänne. Kanin kova henkilö. Tervetuloa tänne. Keittiön taas meidän keittiössä jatketaan. Tuli muuten mieleen, oletteko katsoa semmoisella kuin Seijan keittiössä on jo. Teidän keittiössä oli tuon Tennon saunan luo. Joo. Oli. Sen kieltä oli perunus. Tetti taiti. Mm. Heti teki poro, heti poron kerrotusti ja huolikun. Niin taisi olla. Noniin. No niin, mutta nyt päästään tähän aiheeseen jatkeen. Aloitetaan tekemään vapaltajalta nämä ohjeet. Suppatikkaan pohjeet. Opippa pummattiin, katankatakatin kattuun, kutuun, kutuun, kutuun. Ensin pyöräistään, ei sittenkään, ei pyörä. Nyt aloitetaan. Noin. Sitten. Aloitellaan. Ensimmäisen me tehdään tällaista kahtia, kun me tehdään tämmönen kuin ruoan me tehdään tämmönen kuin helpot kinkkuperunaletut. Helpot kinkkuperunaletut. Sitten järkiruoksi me sitten tehdään, ja tämä on jouluinen teema tässä nyt, kun joulun. Ja sitten tämmöinen joulukaukko on. Ja me tehdään jälkiruoksi myös jouluinen. Ja jälkiruoka, toi pääruokahan on siis helpot perunakinkkuletut. Sitten jälkiruoksi me tehdään tämmöinen kuin riisimurotryffel. Ja muuta kuin sitten aloitellaan. Anteeksi, että tätä esitystä. Tai muuta kuin sitten aloitellaan hommaa. Mutta ei haittaa. Mä oon huomannut, että kun on sellainen letkeä meininki, niin tulee enemmän katselukertoja, kuten metsänäjällä. Ja kun on tosi... Kyllä mä oon huomannut sen. Letkeellä meininki, että enemmän katsoo. Mutta ei saa... Ei ihmekään, mäkin tykkään retkestä meni, se on oikeesti kaikki niin kohdalla. Kokeiltaan muuten vissyvettä ja omenavimua. Ja ei mitä tahansa, vaan just tätä. Tätäkö me laitettiin? Rainbow on täys omenavimua. Näin. Teikään sitten aloitetaan hommaa eteenpäin. Eli ensimmäisenä tietenkin helpot kinkkuperunaletut. Aloitetaan siitä. Eli ensimmäinen vaihe on, että valmista perunamuussi veteen pakkauksen ohjeen mukaan, anna muussi jäähtyä. Eli en ja 350 grammaa perunapussia. Eli niinku, jos teillä on vaikka 600 gramman pussi, niin otatte siitä eroa sit sen verran, että siitä jää, siitä sen verran eroa, että siitä tulee 350 grammaa. 350 grammaa. Nyt ensin me valmistaa perunamuusi veteen pakkausohjeen mukaan, anna muusi. Nyt me valmistetaan ensin perunamuusi pakkauksen ohjeen mukaan ja nesteenä vesi. Joten ei muuta kuin aloitella. Nähdään taas seuraavassa klipissä. Kerrottakoon teille vielä näin. Mittasuhteetkin.
mitta suhteetkin mitä vai. Mitta tiempa vai. Mä sit tähän. Tähän. Mitta suhteet, missä pussi on? Tähän mä pussi on. Pussi, kellokus, missä ohjaa. Se on pakastimessa takaisin. Mä ottan sitä ohjaa. Tästä me ottaa mut tuohon. Tässä on hetkonen. Mistä se on hetka? Puola valmis ja pohja lukee tuolla, elikkä lämmitä tuossa kattilassa vaikuttui kattilassa, niin kaada koko pörnöpussille, eli tässä tapauksessa nyt 250 gramman määrä on otettu siitä pussista. Loppia voi hyödyntää, että voi käyttää muuta, tai käyttää sun muualla, niin nää kyllä tulee käyttää. Lisää 1,5-2 litraa vettä, eli lisää joko 1,5 tai vaihtoehto 2 desilitraa niin, että ensin lisät sinne 1,5 desilitraa, sitten se riittää, niin ok, jos ei ihan riitä, niin sitten 2 desilitraa yhteensä, eli sen verran lisää sitten. Että se on yhteensä 2 desilitraa maksaa. Eli ensin 1,5 desilitraa vettä, jos se riittää, niin hyvä, jos se ihan riitä, niin sitten sen verran vielä lisää, että tulee yhteensä 2 desilitraa vettä tai maito. Mä käytin tässä nyt vettä. Ja lämmitä miedolla lämmöllä ja sekoita säännöllisesti. Lämmitä miedolla lämmöllä ja sekoita säännöllisesti, kunnes pyrnämuusi on tasaista ja kokonaan lämmintä. Eli nyt sitten miedolla teholla ja sitten koko ajan sekoitetaan. Ja kun ne pyrnämuusi on tasaista ja kokonaan lämmintä, niin sitten se on vaan. Tää lähikuva. Siis ensin lisätään kattila noin tuossa lisätään ne perunakuutiot, jotka kattila, ja sitten lisätään vettä sinne 1,5 desilitraa. Sitten miedon lämmöllä, eli 240 astetta, miedon lämmöllä, eli 240 astetta, siis 240 astetta. Ja eli temperatuuri vielä 8 ja low ja wattimäärä sitten 660. Näin. Mut nähdään. Ensin tämä kattila tähän. Sitten mä laitan nää perävalokkaat tänne. Yksi ja puolika. Eikö? Jos sä haluut, sä voit ottaa totakin. Tai siitä. Kyllähän se kuumenee tossa. Kuumeneehan se. Toikin on se kuumenee kuitenkaan. Niin.
Niin, sehän kuumenee tossa, sit se vielä paistetaan panu. Niin. Mutta... Puolet riittääkö? Sinne voi varmaan suolaa vähän laittaa. Mä oon tuntut, että sä laittaa lisää. Onko se päälle jo? Ihan riippuu. No kun ne alkaa sulaa, niin sitten sen nokistaa näkyy. Voidaan sinne lisää sitten vähän. Joo, laita. Sitten. Sitten vaan laittaa se päälle. Tuosta. Mitä se oli? Se oli? 660. Eli 800 on seurannut, mutta 100-500 sitten kuulikko. 100-500. Näin kato. Näetekö 500 kattia nyt? Seuraavaksi 800 wattia. Okei. Okay. Eli 500 wattia. 500 wattia, niin se on toi... 500 wattia on toi 200 astetta. 200 astetta. Okei. Joo. Sitten seuraava on 800 astetta. Tämä vedi on keskellä, keskellä. Mutta seuraava on 800, niin se olisi ollut joku... Seuraava on ollut 800 wattia, eli joku 280 astetta. Kuinka. Mä laitoin sen 500, kuulikko 500. 200 astetta. Tää on hyvä tämä, eikä apuri pelkkä. Tää on hyvä apuri tuossa. Hän ei välttämättä saatte kotiolta mukaan. Tämä on hyvä apuri tässä. Joo! Pitäisikö te ruveta sekoittelemaan? On oikeasti tässä. Totta kai, joo. Kato, tää rupee kohta lämpiä tää vesi. Mika! Mitä nyt on? Mä luulen. Puhelin sitten äänen. Ei saata riittää. Tää saa riittää. Tää muuten riittää tää vesi. Eikö? Näyttäis siltä, että riittää. Sekoittaa.
kamerajalostus palaa. Mitä? Ja kamerajalostus palaa apua kamerajalostus. Ja seuraavaksi mä laittaa vähän suolaa sinne, montako laittaa, älä vielä laita sitä. Ei mä laita puolesta, mä laitan sen yhden kokonaan. Okei. Okay. Yksi kokonainen ja puoli. Okei. Okay. Älä, älä vielä laita sitä, mä sanon tuolla. Totta, totta kiinni, tää pitää olla pieni. Sekoita sitä sillä tavalla. Niin nyt me laitetaan tonne tätä suolaa, laitetaan suolaa tähän, kun sä toit Himalajan suolaa. Vai Himalajan suolaa, laitetaan tätä suolaa sinne ja me laitetaan kaksi, eikö se yksi kokonainen teelusikka ja toi yksi puolikas. Eli teelusikkahan on tämä. Tämä näin on teelusikka. Niin yksi tämmöinen kokonainen teelusikka ja toinen puolikas. Ja nähdään. Tää on ihan valmis. Pihvit laita pannulla, paisti pannulla. Niin. Tarvii vaan. Mun mielestä nyt se pitää laittaa jähtymään ja sit laskaa se pohjaan. Kahtas on minut, olis tossa aika järvä kokoittaa. No mut tuo on se valmista, se on ihan sekasin ja se on kuumaa. Ja sitten 8 minuuttia. Eikö tunnit ja minuutit? Ja 8 minuuttia. Niin, no en mä tiedä, paljon siinä menee aikaan. 8 minuuttia. Mun mielestä se on valmista. Ja nyt sen voi ottaa pois levyltä, eli nyt voi sammuttaa levyn ja ottaa pois levyltä. Ja sitten jatketaan seuraavalla kohtaan. Mutta aina tarvitsee laittaa levyä pois, koska me tarvitaan sitä vielä. Me tarvitaan vielä loppuvaiheessakin. Mut nyt otetaan se pois levy päältä ja laitetaan jähtymään ja sitten jatketaan eteenpäin. Ja joutuu katoa. Menee siellä. Ettei se palo, se on just sopiva. Nyt vaan jäähdytellään. Se kannattaa nostaa tänne jonnekin. Tai ottaa sitten toi. Missä se on tonne? Onko näin? Eikö se näy tohta vaan edes? Näkyy. Anja, sä siirrät sen tohon. Joo. Ja otemme sen levyltä pois hetkeksi, levyltä pois. Ja nyt se voi olla siinä hetken aikaa jäähtymässä. Ja nyt se voi olla siinä jäähtymässä sitten. Palataan asiaan sitten. Tai seuraavaksi otetaan nyt samalla tässä seuraava etappi. Otetaan vaihe tästä. Joka on... Että nyt ollaan valmistettu muussi siis valmistettu muussi pakkauksen ohjeen mukaan. Seuraavaksi kuori porkkana ja raastaa se raastimeen hienolla terällä. On ensin seuraava vaihe, siis edetään tästä. Elikkä nyt kuoritaan porkkana. Ja sitten raastetaan se raastimeen hienommalla terällä. Ja siihen voi tosissaan käyttää minkälaisia raastimia vaan haluaa. Ja itse olen suosinut tätä. Olisiko sinne käyttää normaali korvista, mutta itse olisi aika paljon tätä. Tällä saa nimittäin nopeammin. Tällä saa nimittäin enemmän niin painoa näin tekee. Painoamaan näin samaan aikaan. Näin. Ja saa niinku isompia kunnollisia slaisseja, niin saa ennopeammin isompia slaisseja käymään. No näin. Ja tää on hyvä, tää irrottavuus tämmöisellä
mikä tää on? Muovikulho, ei muovikulho, kun muovirasia. Muovirasia säiliö. Muovisäiliöllä. Muovisäiliöllä varustu tämmönen taiva. Ne suoraan tähän, missä sitä voisit kaata. Itällä. Ja korttona, riippuu, jos teitä on koko ohjelman mukaan haluatte sen niinku sopivan määrän, että voitte syödä muuhinkin kuin vaan. Jos yksi henkilö tekee niinku itselle yhden ainakin niinku kolme tai tällaisen, niin voi olla kolme tai neljä, niin voi ottaa puolikkaat tässä. Mutta jos tekee tommosen kokonaisen ja haluaa tehdä niinku neljälle hengelle riittävän määrän, niin sitten suosittelen yksi tämmöinen iso. Sitten suosittelen neljälle hengelle, niin se määrä taas, niin siihen menee tämmöinen yksi iso porukka. Eli tämä raastettu raa, niin tämä on nyt valmiiksi kuorittu. Nyt me raastetaan se hienoimmalla terällä, eli täällä raastetaan se täällä. Jos ei mahu kaikki, niin voidaan lausua jatkaa tällä. Mutta katsotaan. Ja sitten, no nyt, kaikki limoni. Mikä näin on? Hyvä, kun tulko täältä takas tolleen näkyvistä, että se on oikeassa. Eikö se helpottaa paljon sitten niinku... Rastat sä? Havaitsemista, missä kohtaa te työskentelet, että se näkyy kaverassa. Tiedätkö? Helpottaa sitä paljon. Niin sä näet, missä se näkyy siellä. Niin. No onko sulla sitten... Rastaako sulla vai? No tossa kun on tää takanäkyy, niin tossa kun edessä näkyy siis, että mikä kuvaustila on päällä, mikä kuvan laatu on valittuna, ja sitten, että paljon kakussa on virtaa, sitten, että paljonko muistikossa on tilaa ja kuinka monta klippiä on kuvattu. Ja sitten kun aletaan kuvaamaan, niin sen kuvan laadun sijasta siinä näkyy sitten ennen kuvaamista näkyy kuvan laatu. Ja kuvauksen aikana näkyy tunti, minuutti ja sekuntimäärä, kuinka kauan on kuvattu. Ja tuosta voi valita, että onko ne piippaukset täällä vai ei, mutta mä oon pistänyt, että laittanut, että ne piippaukset on päällä. Niin silloin kun on tolleen päin, ettei ole tuolla takana assistentti, niin silloin tietää, kun yksi piippaus, niin se lähtee kuvaamaan. Sitten kun on painaa uudelleen kaksi piippausta, tai kolme piippausta oikeastaan, kun aloittaa kuvaaminen, niin yksi piippaus, alkaa numeroille pyöriä tuossa etuna. Sitten kun se alkaa painaa toinen kuva, niin kolme piippausta, niin alkaa pyöriä, niin sitten se on niinku... Sitten niin tietää, että se on aloittanut ja lopettanut tekoisen. Koska sitten kun itse kuvaa jotain muuta, niin sitten näkyy tuolta, tai tuolta takalta näkee silloin, niin kun silloin näkee sieltä tietenkään. Mutta sitten kun kuvaa itseään, niin sitten sitä ei oikein näe. Kun tuossa etupaneelista. Niin. Mutta sitten kun kuvaa jotain muuta kuin itseään, niin sitten se näkyy tuolta takaa. Näin. Mä oon kyllä sen etukäteen käynyt tuolta laittomasta tuolta takaa kattoo tuolta niin, kaikessa suomassa. Niin. Mutta jalka on sinne syvänä pysyä aina sinne sitten halutus. Niin. Nyt jatketaan. Jatketaan hommaa. Raastaako sulla? Raastetaan. Mitä helvettä, mä en sano, että ruostetaan, kun raastetaan. Ruostetaan. No voihan se olla vaikka savoksella. Kuvaa. Toivotan mahtuu tähän tarkoittaa. Raakaporkkana on hyvää, kyllä keitettykin on hyvää, mutta raakaporkkana on makea. Ja noi on erityisen näitä ylikarkeilla. Ne on makeita. Hyvä kahva, että
Hyvä kahve tässä. Niin, se on. Joo, kätevä. Kätevä siinä. Jos pystyy suoraan kaataa sitten tästä astiasta kurkkaa. Mm-hmm. Paljon kelloa. Mutta palataan sitten, kun mä oon raastanut. Noin. No noin, nyt se on raastettu tuohon noin ja seuraava aihe on sitten sellainen kuin, että sekoita porkkanarante, kinkku, munat ja vehnäjauhot muussiin. Ja porkkanarante, kinkku, munat ja vehnäjauhot. Nyt me lisätään toi porkkanaraste sinne muussiin. Sitten me lisätään sinne myös kinkkukin joukkoon. Ja sitten me lisätään sinne myös jauhot. Ja määräsuhteet on niin, että tuossa on yksi kappale, yksi iso porkkana, eli yksi iso porkkana. Meillä lähemmillä nämä näin sitten. Voi käyttää kinkkusuikaleita tai kuutioita, joko kinkkusuikaleita tai kuutioita, kummasta tykkää. Itse kun pihdistä oikeasti, mä ajattelin laittaa sinne kinkkusuikaleita. Ja 250 grammaa, siis 250 grammaa. Ja sitten näitä kananmunaa tulee kaksi kokonaista, eli kaksi kananmunaa. Ja sitten vehnäjauhoja. Niitä vehnäjauhoja tulee 3/4 desilitraa, eli mikä se on? 3/4. Alle desi, eli puolesta. Ja sitten vehnäjauhoja tulee 3/4 desilitraa, eli vähän alle puolet, eli helposti, että jos olet desimitta, niin tulee ensin laitat puolikkaan desin, puolen desin sinne, sitten laitat puolikkaasta puolet, niin sit se on niinku vähän yli puolet, mutta ei kokonaista. Jatketaan. No noin, nyt se on raastettu tohon noin ja seuraava aihe on sit sellainen kuin, että sekoita porkkanaranteen, kinkku, munat ja vehnäjauhot muussiin. Nyt me lisätään toi porkkanaraste sinne muusiin. Sitten me lisätään sinne myös kinkkukin joukkoon. Ja sitten me lisätään sinne myös jauhot. Ja määräsuhteet on niin, että tuossa on yksi kappale. Yksi iso porkkana. Meillä lähemmillä nämä näin sitten. Voi käyttää kinkkusuikaleita tai kuutioita, joko kinkkusuikaleita tai kuutioita, kummasta tykkää. Itse kun pihdistä oikeasti, mä ajattelin laittaa sinne kinkkusuikaleita. Ja 250 grammaa, siis 250 grammaa. Ja sitten näitä kananmunaa,
kananmunaa tulee kaksi kokonaista, eli kaksi kananmunaa. Kaksi kananmunaa. Ja sitten vehnäjauhoja. Niitä vehnäjauhoja tulee 3/4 desilitraa. Eli mikä se on? 3/4. Vähän vajaa. Alle desi. Niin. Eli alle desi, eli puolesta. Ja sitten vehnäjauhoja tulee 3/4 desilitraa, eli vähän alle puolet, eli puolesta puolet. Eikö desin mittani puolesta puolet. Sanotaan helposti, että jos olet desin mitta, niin tulee ensin laitat puolikkaan desin, puolen desin sinne, sitten laitat puolikkaasta puolet, niin sit se on niinku vähän yli puolet, mutta ei kokonaista. Jatketaan. Tähän voi olla tehty, kun teet päälle, jos voi olla hetken tuosta, kun teet päälle. Päälle, jos voi olla hetken. Mä otan tämän alusen. Nyt olisi kätevä joku juttu. Eikö tommos juttu? Hataisin. Ihanan väristä. Oi! Se on ihan pataatin väristä. Joo. Eli sitten paljon vehnäjauhoa. Elikkä yksi puoli, ensin laitetaan yksi puolikas tästä tänne. Sitten sen jälkeen laitetaan puolesta puolet. Me ei tehty sitä koko perunaosuutta. Koko mitä? Eikö ei mitään, kun tämähän on ohje on sille 300. Niin joo. Elikkä joo, tulee. Nimerissä. Sen mukaan mä tein. Neljälle. Tai sillä, että voitte vähän enemmän kuin yhdelle. Esimerkiksi teette vaikka 3 tai 4. Tarvitsi siellä lusikon? Mä laittasin ensin yhden puolikkaan,
sit sen jälkeen puolesta puolet, niin sit se tulee... Hei, sun täytyy pyyhkiä nenää sun alo. Tippa tossa. Hei. Nenäs tippuu kohta. Mikä? Tommonen märkä. Noin. Siinä. Puolesta puolet. Eikö tää kokeilla? Nyt on puolet. Tuossa aika puolet. Joo. Ja sitten on vähän sitten se puolesta puolet. Ei ehkä ihan kokonaan. Eikö se nyt ole puolet? Joo. Mitä muuta? Mitä muuta? Siinä lukee musta pippu ja sitten se, sit ne pari munaa. No, sitten tuli kananmuna. Kananmuna. Mitäs niitä tulikaan? Kaksi kappaa. Onks tää on? No missä se on? No ei se enää kuuma. Missä se on lasi? Harvot. Ja siis ne menee kuoriot. Ja siitä ne tulee ottaa vielä pois, kun tuot seasta. Niin joo, ihan totta. Ihan totta. Ai ihan paperi mä laitan näitä alle, ettei ole ollut yli. Paperi? Niin vaikka mä ajattelen, että no, sillä niinku... Täytyy laittaa toi, kun vaikka mä osaan sihdata tosi hyvin, että se ei yli mene juurikaan. Varmuuden vuoksi kuitenkin, että... Kaasti, ei tarvitse kaasti sitten ottaa. Niin. Sitten. Tähän meni tolleen. Joo, mutta ei tuosta huomioon munia ja täällä. Onko varmasta on? Eikä se on. Häh? Olisiko se jauho pitänyt vähän ensin sekoittaa sinne, ettei tuossa sellaista paakkusta? Ja kun minä sekoitan tälleen. Yksi muna ja sitten sekoitan toisen munan. Joo. Kuulikko? Joo. Sitten siinä on toi musta pippuri, jos haluaa. Mm. No nykyään ennenhän mä olisin päässyt semmoista pippuria, tiedätkö? Nykyään mä syön sitä. Niin ei sitä vaan vähän laittaa sinne. Ei, kun mä nykyään laitan sitä silleen kunnolla, että mä oon tottunut siihen makuun. Paha. Tihveissä on tottunut siihen makuun. Niin ja sitä nyt saa sitten aina päälle lisää. Jos... Tottunut siihen makuun. Mä kuitenkin tykkään myös tämmöistä hyvistä maista, niin... Huomasin. Missä ei ole lisäaineita ollenkaan, niin musta pippurihan yksi lisäaineet on vaihtoehto. Niin, koska ei tiedä. Kyllä. Mä olen tottunut siihen vaan. Mä sitä olen useasti käyttänyt, niin olen tottunut siihen. Useasti käyttänyt pienen määrän, niin olen tottunut sitä laittamaan vähän enemmänkin. Kuitenkin tiedä. Äiti. Useasti mä oon käyttänyt sitä pienen määrän, niin mä oon tottunut sen silleen, että mä nyt käyn laitan enemmänkin sitä. Aha. Koska ei tii? Joo. Menikö ne kohta? Eikö? Ei näy. Tällä se meni tasaisesti, kun laittaa ensin yhden sekoittaa sitten toisen sekoittaa. Koska ei tii? Joo. Salmi tähän voi laittaa vielä vähän juustoa tässä kanssa ulos, mutta sitä on. Tai sitten laittaa sen päälle. Mutta tota... Hei! Perunapihvi päällä, aurajuusto nokalle, sit ympärillä rukola viskattavissa. Ja sit jos haluu vielä... Sit vois laittaa vielä tommoista... Sanos nytte. Rapeeta paistettua pekonia mulle. Mut nyt mitä sieltä muuttuu? Se pippuri ja ne kinkut. Ota kinkku vielä. Mä kerron sen. Tässä on
se on 300, eli tää ei mene kokonaan. Ja kinkkuja tuli sen 250 grammaa. Eli ei ihan kaikki. Eli monta grammaa sitten. Sano. Monta grammaa? 250. Mä siinä on? 300. Miinusta siitä 250. No 50. Häh? Tai sit sä mittaat sillä. Joo. 50 eikä. Niin. Jää pois. Mut voit sä mitata nyt sillä? Oota hetki, mä teen tälleen. Haluan vaan tehdä laskimet. Missä on tää on tuo? Täytyy varmaan tietysti ottaa nää huuhalla. No. Nyt se on. No. Grammaa on tossa niinku. No kiinni, se on 250 grammaa. Häh? 250 grammaa. 50 ja 50. Laita vähän vähemmän ensin ja katso, et miltä se näyttää kauas. No kuule, sit on enemmän kuin 1. No sitten se pysyy kasassa, jos ei siellä oo. Sitten, no sit katso, kun tekee tätä pihveä, niin sitä loppuu kesken. Niin mä mietin vaan, kun on aika isoja suikaleja, että olisiko ne pitänyt pieniä. Nyt menee virheen, kuulkaa. Ootas hetki. Alku kulhaa. Noin on meidän jutun. Yhden jutun minä on ohina. Tiedätkös minkä? Laitetaan tää uudestaan tähän. Taara piti tehdä. Elikkä missä se taara oli? Taara on tossa. Nyt mä lisään nää tänne. Tuli jo tähän, eikö se on 14,9. Sen käännän sen toistikkeen. On kyllä hyvä tämä äiti. Ai kinkku. Tämä mittautta. Niin, se joo. Oliko se täällä vai? Teikö joo, tää kinkku kinkku. Ai hauskaa, että teekö jossain niin loppuvaiheessa lisää vain yhden tällaisen kinkun. Nyt siinä on 27, tai 50. Tää kato nyt tää on tää loppuvaihe. Lisää yhden kinkkuvaihe. Kankku. Yks kankku. Siinä on kato melkein tasa. 50,2. Pilkku.2. No niin. Pilkkuva piste. Ai. Pilkku.2. Tän voi tästä, että täällä voi suoraan kaataa sen tänne kato. Mm-hmm. Ja suoraan kaataa. No? Se voi, kun täällä pystyy suoraan kaataa sen tänne, tiedäkö? Mm-hmm. Ei kun oikeasti.
Niin, joo, niin voi. Sitten tuolla. Tää ensin tää sit katon. Mut katoppa, mä musta tuntuu, että on vähän lisää. Voi laittaa varmaan. Pitäisikö laittaa toinen? Katsotaan. 250 miinus sitten 50. Sitten siellä ei ole sitä pikkuja. Laita toiset 50 tykkää. Hä? Oho. Koska toiset 50 tykkää. Laita toinen sinne, niin katsotaan miltä se näyttää. Niin taas. Sitähän voi sitten. Niin suolaa siellä oli varmaan tarpeeksi. Minkä mä pistin mun puhelin? Minkä se meni se yksikin, ota tuolta, tai yksikin kumpala. Sieltä jalan vieressä. Etujalan vieressä. No. Täällä ne, mistä mä osoitan sormella. Jatsi. Mä vaatan käännikössä. Tuoha! Milläs tää tähti? Pitääkö se vaan napsasta päälle tuolta? Ei, siinä ajasti. No sitten ei kosketa se. No putoako taas jotain? Sä laittu sieltä sammuu 01, eli joku. Se kello on. Onks jotain 17? 17.11. Voin kattoo täällä, mä oon katsottanut ylös näitä tänne. No pitäis varmaan toi tehdä, mun pitäis mennä periaatteessa kuule työntää toi pyy. Kello on. Hei, mä menen tyhjentää, tee sitä, kato, ruvetaan sit paistamaan. Keittiöalueen valot syttyy kello 17 ja sammuu kello 01, eli 18 toikata. Syttyy 18, kuulitko? Ai niin, tähti. Kuulitko? Ai tähti. No katsotaan, olet oikein katsomassa. No eihän. Mä katson nyt sun. Pitää ruveta paistamaan kereksi. Okei. Okay. On se paljon tuolla. Joo, anna olla. Mistä nyt tulisi tämmöinen nukko? Näin. Eli pääsit alas. Otapas näin äiti. Mä näyttäis. Näin. Noniin. Tälleen. Laita sinne se toinen kinkkusatsini. Eli se on 19. Kuulitko heti? Ei paljon kello, olisi 18 ja siitä 6 tuntia eteenpäin. Häh? Sano. Se on sen... 24. Häh? 24. Eli 00. 00, ei 18.60. Joo. Sano, syttyy kello 18. Mä oon laittaa äästynyt kello 18. Joo, se on ihan ok. Noin. En mä tiedä, että näitä Snellmanin lisäaineettomia kinkkusuikaleita. Nää kinkkusuikaleet ovat tätä isompia. Tällä tätä isompia nää kinkkusuikaleet. Niin tota noin niin. Niin tuota noin niin. Tässä on 300 grammaa. Ja tohon menee tohon ohjeen mukaan. Niin 250. Siis 250 grammaa. Ja mä lisäsin sinne tällaisia kaksi kappaletta tällaista. Elikkä 50 grammaa kaksi kertaa, elikkä 100 grammaa. 100 grammaa lisäsin sinne, elikkä kaksi tällaista kokonaista
tai melkein, no siis mitä okkupaan riippuu tästä, mitä vittu, mutta tällaista, kaksi tällaista kukkurallista tällaista, eli tarkka mitta, niin 50 grammaa tällaisia, 50 grammaa tällaisia, 50 grammaa mä lisäsin tällä, eli 2 kertaa 50 grammaa, eli 50 grammaa lisäsin sinne, kaksi kertaa sen määrä, niin se tekee yhteensä 100 grammaa, siis 50 grammaa lisäsin kaksi kertaa, eli kaksi tällaista, niin se on yhteensä 100 grammaa, eli lyhyesti sanottuna 100 grammaa, niin se on tämä määrä tuohon. Mutta jatketaan sitten. Ei vielä muuten mene eteenpäin vielä, kun sitten sanotaan, että mikä on seuraava vaihe. Niin ja sitten kananmunat, mä lisän sinne kaksi kananmunaa lisännyt sinne ja tosissaan. Nyt mä laitan vielä hivenen musta pippuria siihen joukkoon sitten, joka tätähän voi laittaa musta pippuria tämän mukaan, että voi laittaa paljon, jos tykkää haluaa oikein paljon, mutta sit palata ihan vähän vähän pikkasen, ja voi laittaa oikein paljon, mutta kun on maistettu siinä, voi laittaa pikkasen, jos haluatte pikka vivahdes, niin voi laittaa keskimääräisesti, eli puolimäärän, että jos haluatte maistunut teepaa, niin siellä on. Mut nähdään. Näin, tosissaan hetkinen. Lisäsin sen verran, että vähän niinku sanotaanko keskivertomäärä, eli keskivertomäärä lisäsin sinne. Ja keskivertomäärä tarkoittaa siis sitä, että 5 tällaista kokonaista pyöräytystä. 1, 2, 3, 4 ja 5. Sitten yhden vielä tämmösen nopeampi pari täältä. Ting. Ja sitten ihan vähän puolikas. Elikkä sillä lailla, että maistuu siellä, että ei ole pelkkä vivahde, että maistuu selkeästi siellä, mutta ei kuitenkaan ole vielä mikään kovin niin kuin päälle puske. Maistuu selkeästi, mutta ei puske vielä päälle. Niin sellainen. Eli vähän enemmän kuin vivahde, että maistuu selkeästi mustapippuri siellä, mutta ei kuitenkaan vielä jälkeen päälle. Että semmonen maku. Tästä tää pippuri on lisätty. Ja musta pippuri, sehän voi olla tämän valkepippuri, jos halutaan rosepippuri. Musta pippuri tähän käy tosi hyvin. Kyllä varmasti voi, jos haluaa, niin valkepippuri aittakin laittaa joku, mutta nyt jatkuu jo vaiheessa. Tosin valkepippuri laittaa valkepippuri kanahan on jouluun, mutta nyt mennään täällä. Seuraava vaihe sitten on. Joo, tosta näin. Sulataan nokare, margariini ja lettupanna, me käytetään kunnon voita. Eli sulataan nokare, voita lettupannulla koloissa, painele taikina paksukoiksi letuiksi pannulle, paista letut keskilämmöllä kauniin ruskeaksi. Elikkä nyt me ensin laitetaan toi lettupannu tohon noin. Me laitetaan niihin nokare, niihin lettupannun ympyreihin nokare voita. Sitten me paistetaan keskilämpöä niitä. Ja keskilämpö olisi tämmönen medium, eli mikä se olisi? 260 olisiko hyvä vai 260 vai 280 keskilämpöllä pitää keskilämpöllä paistaa, niin olisiko 260 astetta vai 280 astetta? 260. Kuitenkin se pitäisi tuoda semmoinen paistopinta, että se pysyy. Ei, 280 laittaisin. Katsotaan, miten 280, eli pienentää. Jos käytät normihellaa, niin tuommoista temperaturmista, temperaturlevelit tässä, niin se on 10, ja jos sulla ei ole 10 täällä, niin se on varmaan joku sitten joku kymppiä täällä on, niin se on varmaan joku 8 tai 9 ehkä. No niin, missä se paistaa vasta? Näin, 8 saattaisi olla siellä. Mutta jos käytät ilmat, missä nyt lämpötilat, niin on 280 astetta. Ja sitten niin. Tässä on vaikka 10 saa. Eli jos käytät tuossa, missä on wattimäärällä kerrottu se, niin se on. Tämä on medium low, eli
820 wattia siis. 820 wattia. 820 wattia. Eli siltä jatketaan eteenpäin. Ja sitten niitä paksukkoja pihvejä tehdään, niin niistä paksukkoja pihvejä tehdään, niin että sillä tänne sinne paistumaan ja näin on. Näin on. Siinä kun paistetaan? Joo, mutta näin. Mut jatketaan. Pitää ottaa joku lautanen tuohon, millä sitten valmiit laitetaan. Näitä se Pasikin kehuu, että nämä erilliset kamerat on hyviä, kun niissä erillisissä kameroissa on selkeämpi, parempi zoomaus ja parempi niinku tämmönen tarkennusteke. Ja sitten niissä on parempi äänenlaatu. Ja sitten niissä näkyy erikseen, että onko se esimerkiksi tuossa, että onko se rekordi täällä vai ei. Niin sä näet sen. Tämä oli se munana, sitä teitä. Äänenlaatu on yksi, mä huomannut, niin se on parempi näissä eri näissä. Puhelussa tosin se on ihan ok, kun puhuu tälle läheltä, niin se ottaa se hyvin, kun puhuu läheltä, tiedätkö? Näin, tiedätkö? Mut sit kun puhuu kauempaa, niin sit pitää laikin ammattikamera, että se ottaa sen selkeästi kauempaa. Kuulitko? Niin, sit mun erilliskamerat. Ja näin. Noniin, sit poita. Ajakuvata kaikkia. Poita kehiin. Katsotaan nyt kuumeneeko se. Elikkä nokaren voita niihin kaikki. Elikkä. Mikä se oli? 820. 200. Tää vilkuttaa kyllä, että... Se ei tänne käy. Ero. Ei halua tätä. Eli... Haluaa ihmettä. Meidän pitää ottaa sit se kokkakaan. Meillä on, mulla on yksi hyvä paino siinä. Olemassa. Sitten tämä. No mutta... Siis täällähän me saadaan ihan se...
taas pidossa kaikki jaa sen ensin tarittu. Ei se nyt haittaa. Täällä. Jos sä nyt laitat jonkun, sanot, että sä laittais reilun lusikallisen. Mikä nyt toi? Mikä se on? Kohta mä voin 820 wattia. Elikkä seuraavaan 1000 wattia, niin laitetaan 800 wattia. 800 wattia. Ja aika mä laittaisin sinne joku, mitä mä laittaisin? 25. Lukiks siinä ohjees, että? Vai 30. Keskilämmöllä kauniin ruskeiks. Ja 30 minuuttia mä laitan tähän. Laitetaan. Tällä voisi ehkä ottaa sen. Hotspot. Laitaa tonne 800, kun seuraavaan sitä 1000 wattia. Laitaa 800 vajaaksi 30 minuuttia. Tää on hyvä kuvauksessa, kun näkyy paremmin, mitä ottaa sitä tekee. Äiti. Kuulitko, äiti? Näkyy. Hei, poita! Jumalaista, ne vielä voi ottaa. Ei, kun mä olisin laittanut, että se menee sinne. No, se tarttuu toi varmaan. Ei, laittu. Laita nyt vaan kunnolla voitana. Mä mietin, että tää lusikka voisi olla sellainen sopivan kokoinen. Että se lusikallisen laittaa. Tää olisi jo tässä. Tää olisi sopivaa, mutta tässä on niinku... Okei. Okay. Täällä saa niinku... Jotte yhden kerran saa kokonaisuus. Eikö? Joo. Eikö oikein? Joo. Ja mä näytän sulle eroa. Katsotaan. Olisiko tää? Ehkä vähän vielä. Saa olla kummalla voi. Meillä on toinen paketti. Voita. Vähän niinku muikuissa. No nyt se rupee varmaan riittää. Ja voi lisätä sitä. Ai voi. Ei kyllä lisätä. Se on tavallaan makua. Voitte perunoittaa. Joo, ei mitään margariinia. Voita. Ja yksi. Mikä se on? Se on semmoista. Mä näytän tällä kohtaa. Tällä kohtaa. Tulee tällainen puoli. Joo. Tällainen. Saattaa vähän lisää. Katsotaan nyt minkä koko sit saa käännyttiä. Maksat sitä. Sinne voi varmaan laittaa toisenkin, muuten täytyisi tänne. Tällainen. Sitä voit sillä muotoilla. Sitten laittaa kohtuun. Tällainen. Nää pitää katsoa toi eka tuleeksi. Ettei se ole liian löysää. Tai joku paksu pinta. Mitä se on sen paistaa? Hyvä se siitä paistaa. Tää on paksu. Tässä on se paksu. Paistu paremmin kuin paksu. Mennään paksukko. Häh? Paksukko. Ja pidempi parempi. Voihan tuo lusika lauttaa sit sit, jos mennään. No niin, tolla. Siinä on pieni. Joo. Mä luulen, että toi koko voisi olla aika hyvä. Mä oon tekenyt turkkuva isompi pihtoja. Mm. Pitääkö sen tehdä joku kermaviilikasvi? Se on vähän reilas. Tehty vielä. Antaa vielä hetkellä. Kuulitko?
Hetken vielä on täällä. Paistumassa tästä. Mutta vielä hetken paistumassa. Kyllä sielläkin saa paistumassa. Onko se sopiva? Häh? On se lämpövissiin sopiva? Oh. Näettekö mä enemmän lämpöä? En mä oikein muista, että siitä. Mitä? Tuo kuin keskilämmöllä luki tuosta. Keskilämmöllä luki tuosta. Tätä. Päisili. Kuinka monta tuntia kello 17? Mikä se on? Hei, Siri, kuinka monta tuntia kello 17.47 on jäljellä? En löytänyt yhtään. Hei, Siri, kuinka monta tuntia kello 17.47 on jäljellä? En löytänyt yhtään tapaamista. Hei, Siri, kuinka monta tuntia 17.47 on jäljellä? Siihen on 13 minuuttia. Hei, Siri. Kiitos paljon apusta. Hei Siri, nähdään. Selvä, nähdään myöhemmin. Mitä sun pitää tehdä sitten? Laittaa se päälle, se 3 minuuttia. Laittaa ne päälle. Päälle ne jutut. Valmiiksi. Tai siis laittaa valmiiksi ja avata se radio, studio, virtual studio, software. Sitten se lähetyssoppari laittaa, että laittaa päälle minuuttia ennen sitä. Sen jälkeen 10 minuuttia loppuun. Sitten mä aloitan lähetys. Ja noin 30 minuuttia. Noin 30 minuuttia. Vähän alle voi olla joskus vähän yli, mutta tähän, joskus voi vähän yli tai vähän alle, mutta sillä, että ei sulkella tai aika lähelle 30 minuuttia. Mitenkään se? Pidä sitä kiinni, jos sä kuvit liikkeistä, niin pidä sitä kiinni. Onko se vielä löytää? Kyllä se tulee sieltä. Kyllä mä haluaisin, että aika lailla tulee löytää. Mä en väärällä, että miten muut sitä. Ei, kun lämpötila oli alhaalla. Kestää ne kauan. Niin, mutta se katsottaa pintaa kumminkin. Se pitikin ottaa, tässä lukee, että paine taikina paksukkoiksi vetuiksi pannulla. Paista letut keskilämmöllä kauniin ruskeaksi molemmin puolin. Joo. Mä etsin se kiinteyden ja sitten se vielä pitkään. Niin. Pitikin tuolla tänne. Joo. Minä vaan nyt siitä kiinni. Mulla on nyt paljon jotain tätä, kun mennä sillä asiaan. Se kokeilla on vähän pienempiä. Kyllä täytyy olla etäkotia onkin. Tänttähän letulta ei käytä. Nehän onkin. Vähän ehkä pienentäisin kohta. Nehän onkin tällaisia niinku helpo kinkkuturnalaitot. Näin pienentää. Nyt ne kestää niin kuin, että saa ottaa. Mitä ettei. Otta olisi aikaisemmin pois, ne ei kestää nyt olla. Eikö sit saa 9 päästä? Ei, sen se välikään. Otta, voiko tää aikaisemmin pois sitten? Kuulta. Joo, no sit pitää lahtia silmä kovana. Ei uudenlaista, tossa on samalla. Näinpä. Se... Meinaa raistaa.
tuppaa. Ei, ei nyt tule tummaa. Laitetaan vaan pienempi. Odotetaan sitten kokoilla. No tietysti nyt vähän löysää toi sitten. Tai sitten voi laittaa kolmannen kanavan. Keskiin tehtävä. Niin. Oliko on siinä sitten keskiin tehtävä? Se nyt näyttää kohtalaiselta. Oi, oi, oi. Jos teki sen ohjaan mukaan niinku pienen. Mitä? Täältä olisiko tää valmis? Pidä nyt sitä kiinni, ei se pysy itestään, jos sen tarvitsee. Tää kuvittaa kaikkea tuolla. Pidä vaan siitä kiinni. Älä kuvittele mitään. No kun se tuo 800 varmaan tätä. 40 oikein. Kollegan ohjaa mukaisesti. Tällä tekee tämän kokoisia kiinni. Tehdään vähän pienempi. Kun nääkin tässä paistuu, ei siinä mitään, mutta kestää kauan. Ja nyt työ liian isolta se on. Onko tää nyt vaarus? Mä luokittelen nyt tän vaaleen. Joo, otetaan se tohoja. Ihan nyt sillä, että tää... Pitäisikö siihen laittaa voita vähän käteen? Sitten mä voisin ottaa noi pois, noin. Mitäs nää laittaa tohon? Tähän tohon. Ota toi tumma siitä pois, niin laitetaan. Ja panna kuulun, nyt hän lähtee hyvin. Niin. Ja tossa kyllä paistuu siis varmaan. Laita voita. Niin. Saa sit pintaa sitten semmoista hyväksi. Lettikälle tää tuottuu niin. Tää saattaa riittää. Tää varmaan riittää. Nyt sit semmonen, ehkä kolme semmoista pienempää osta. No ainekset pitäis olla ihan puolikkaa. No puolikkaa. Olisiko sen tehnyt vähän puoli paksumpaa sit tollekin vai? Mitä? Tällä voi tätä. Ja nyt sä laittu tähän liikkuun. No. Toi olisi näin vielä. Okay. Eikä. Vähän, mutta ei niin paljon. Vähän. Ei, ei se koko. Niin. Nyt täytyy tehdä niin paljon. Ei niin lähellä. Tehdään vähän ehkä eri paksusta, kun katsotaan. Se ei oo... Onko se vähän liian löysää? No.
Kyllä sen sitten paistuu. Kyllä noita varmaan paistuu. Näitä, että tää pienempi ihan paistuu tosi hyvä. No, annetaan olla sitten. Tää pienemmäthän maistuu paistuu. Vaatii vähän aikaa sitten. Tää pienemmät paistuu tuon nopeammin. No näytti. Häh? Joo. Voitkaan sitten. Tää kesti vielä. Ei ihan vielä. Tää rinko on keskellä. Tää toimii hyvin täällä. Toimii täällä. Ja vielä tän jälkeen, kun mä tein tämän vielä, tein tähän avuksi. Mä laitin tän nettiin kautta. Tänne on se oikeet vatkumäärät. Onnistuiko hyvin aina täysin. Koska toi kuuluu tuolta, lukee niinku... Toi näyttäisi ainakin hyvin värisen. Siinä lukee, että... Paistelet keskellä meillä kauniin ruskeiksi valmistaa. Parempi tää pieni. Parempi tää pieni. Joo. Eivät tarvitse tuolla laukun. Mikä hyvä väri siltä, mutta ei ihan vielä ole. Mä ei ole tässä. Onko tää jo valmis? Ehkä vähän aikaa vielä. Nyt yks hyvin tämmönen puolikas. Toi saattais olla, että totku paistas. Niin tästä puolikas on. Niin suunnilleen. Tota jos paistelis tähän, sit sais kypsemmät. Sais paljon. Se on kohta tehtävä. Onko vähän aika vielä? Toista päivä laitaa sen vielä heti. Joo. Tää on niinku aika oikein. Tää on mikä? Tää on aika hyvän näköinen. Joo. Täytyy kohtaa. Mä lähden kohtaa. Mä voin tehdä just erittäin hieman. Otetaan pois. Nyt se hyvä. Otetaan. Se täytyy varmaan laittaa vierekkäin. Vähän pehmeitä. Annat vielä hetki. Olisiko liian vähän näkö olla?
Tästä näin. Vai ei anneta vielä tuolla? Ootko vähän aikaa annetin? On täällä näin tai hetki. Mitä siitä? Laitan lisää. Pitäisikö laittaa voitella? On, voi. Saa sitä rapeampaa pintaa. Sitten laitetaan kokku uuden ja sitten noilla pitää varmaan kokku pois. Mikä toi ottaa pois? Mikä? Älä. Se. Tulee oikein hyvä. Hetken sinä vetäytyy tästä. Niin mä luulen, että... Hetken sinä vetäytyy. Otetaan noin kinkut poksumaan. Otetaan se. Tää on kyllä. Joo, otetaan tuot ne kinkut. Oi, kato! Katoka täytyy. Katoka. Katoka täytyy. Siinä on kiva pinta. Ne täytyy. Sitten tarvii laittaa varmaan uutta. Jos... Mä laitan tällä se. No laita! Siellä on niin paljon voita nyt. Näin. Mutta kuitenkin ei kannata paljon isompaa tehdä, niin saa. Sitten vaikka se että... pysymään. Vähän vaan. No. Tällä. No, tässä. Parahan kuulostaa. Pitäisikö kello pistoida nyt? Ne. Olla. Minä yritän paistaa näin tällä. Tää varmaan... No, tällä mä laitetin. Tästä niinku puolet, tästä puolet, tiedätkö? Tästä puolet ja sitten kaksi tällaista kohtaa. Mites toi? Onko se? Vai? Mutta nähdään sitten, kun me ollaan paistettu. Että nähdään. Jatketaan siitä. Ja nyt jatketaan, eli ensimmäiseksi meidän tätä riisimuratryffelit. Eli sulata kattilassa margariini, eli tästä voisi me tehdä kunnon oikeasti hyvin, niin voisi kunnon tämmöisiä juttuja, niin sulata kattilassa voi. Ja vaahtokarkit ja tuommoinen 50 grammaa sitä, eli missä meillä on tämä 50 grammaa. Katsotaan, 25 grammaa. Pitää ottaa tämä hetki pois. Katsotaan tuosta 50 grammaa. Voi pitää tosta tämmönen. Voi pitää sen tossa on 50. Niin ensin 50 grammaa voita laitetaan sinne. Ja sitten vaahtokarkkia tulee se 90 grammaa. Ja sitten voita tulee 50 grammaa.
palaa. Riittää. Nyt tänne laitetaan täältä noitesta. Niin. Missä se voi on?
laitetaan. Sen jalkaa sulla autettua. Häh? Sun pää menee sen kameraan siihen. Pää menee kameraan. Tää menee kameraan. Mitä on sitten? Mihin kameraan? Oh jee. Pitää katsoa, että se vaan sulaa, ettei se sitten niinku... Mitä? Tiedän, koska ne sulaa. Ei ne vielä ole sulaa. Ei. Tämä on massa tulla tästä. Kulkeeti. Kulkeeti, että tämä on massa tulla. Kulkeeti. Kuuleeko, että massa tulee tästä tullinen? Kulkeeti. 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 Niin. Mä oon saanut massa tulla tästä. Joo. Sitten sinne laitetaan näin. Kato, tää näyttää ihan hauskaa. Kato. Kato äiti. Kato äiti. Joo. Kohta tää alkaa. Se on varmaan ihan justi. Ettei me yhdy. Sitä oli varmaan ton. Kohta alat tehdä valkosuklaata nyt tätä. Sä pitää nostaa se tätä pois. Nyt sen voi varmaan nostaa pois. Hmm. Hei. Lukenut nosta pois. Ja nyt lisätään seuraavat. Nostettiin se kattilalta pois. Ei kattilalta pois, kun liedeltä pois. Liedeltä pois ja sitten nyt lisätään joukkoon riisimuraa. Mä oon tähän eilen mitannut riisimuraa siitä, että tarvittava määrä. Ja se tarvittava määrä riisimuraa on. Miksi ne puustis? 6 desilitraa. Joten nämä lisätään tänne. Kattilat nostettu pois. Liedeltä nostettu pois kattila. Ja levyltä pois kattila. Ja tuota noin, niin sitten ja se on voi ja vaatekumas sulattu. Nyt sinne lisään noin 6 desilitraa riisimuraa. Niin sitten sekoitan ne kesken. No. Onko tässä 6? Arpa. Pitääkö se laittaa tuolla?
Mikä tästä on enemmän kuin yksi? Tää on samassa. Kai tässä oli kuusi. Onks se yksi? Ei. Mä saadaan varmaan aikas joka puolelle sitä. Sitä juttua. Mitäs siitä lukee? Anna jäähtyä ihan hetkisen, kunnes pystyt käsittelemään massaa. Nosta ruokalusikallinen massaa. No mut kerro, ei mennä asioiden edellä. Ja pyörittele käsien välillä. Asioiden edellä. Mitä? Tämä on tei asioiden edellä. No, Ali, sä tarvit ton leivarin sen. Paperit. Leivipari tohon ei laita. Mä tikuttu sitä vaan. Grillitikuissa. Käytän nyt. Tää on. Eikö tää ala ole? Nyt se varmaan rupeaa. Häh? Varmaan. Näyttäis aika. Eli... Nyt. Toi tohon. Ja nyt se on sekoitettu niin keskenään ne. Ja nyt sen verran odotetaan hetkisen, että pystytään käsittämään, että palaat se ihan niin kuuma. Sen verran, että se on ihan niin kuuma, että pystyy käsittelemään. Ja sitten sen jälkeen pyöritellään niistä palloja ja näin poispäin. No nyt sanoisin, kun tämmönen on. Tai vähän ehkä ei näin. Tää on aika kokonaan. Tää on ajetta. Mm.
Ja pieni lisäys vielä, sitten laitetaan niitä tuohon leivinpaperin päälle ja sitten siitä vaiheessa jatketaan eteenpäin. Tossa leivinpaperin, mutta mä lisään ne tuohon leivinpaperin. Tohon. Jatketaan sitten taas. Jatketaan sitten kohta taas lisää. Nyt ne on pyöritelty valmiiksi, pyöritelty ne valmiiksi noita palloja niistä. Tässä näkyy ne. Noin. Sitten teille takaisin. Sitten... Pitäisikö noin tikut puolittaa tai jotain? Kun sit nää on hirveen pitkät tikut, mihin ne mukaan... Ei ne mahu niinku... Mahtuuhan. Mä oon tehnyt tällä yhdellä tikulla, et... Nyt tähän pudottaa sen. Se pistää kattua. Ai niin siis, joo. Talo. Mä oon leimaperin päällä, et sen takia, et ne... Irtoisit sitten. Ja nyt pitäisi vesihauteessa sulattaa. Joo. Ja nyt vesihauteessa sulatetaan. Nyt me vesihauteessa sulatetaan tämä suklaa. Elikkä suklaa. Suklaa vesihauteessa. Elikkä ensin otetaan vettä tänne kattilaan. Olisiko joku tämmönen määrä juurella tehty? Hiukan vielä muuhun. Nyt se on hyvä. Ja sitten nyt mä laitan sen kattilan tuohon liedelle ja sitten siihen päälle tämmösen kulhon, johon mä sitten, mulla on niinku kaksi kulhoa tota noin, niin toinen kulho on missä. Kaksi kulhoa. Toinenkin tällainen kulho. Toisessa mä tuotan tämän kunnon suklaa, toista on palkosuklaa. Meneekö ne levylliset? Ja katsotaan, mitä tässä ohjeessa sanotaan. Eli tässä menee 200 grammaa ja tätä. Niin... Sitten kun on tämmöinen, menee suurkut ja yksi. Niin, mutta tuleeko tossa niinku... Jää. Niin, mutta sulla oli kaksi väriä. No niin, aivan. Mutta kyllä yksi on 200. Minä tästä puolelta. Niin. Puolelta. Sitten, jos tekee vaan jommasta kummasta, joko valkosuklaasta tai tummasta kummasta, niin sit kokonaan tämä 200 grammaa, eli 140 grammaa, niin sit kokonaan tämä levy.
Mut jos tekee niin kuin minä aion tehdä, että tekee molempia sekä että, eli puolet levystä on niin kuin tumma, että puolet petillä on tumma suklaa ja puolet petillä lisää valkosuklaa, niin sitten, tuolla, siitä menee puolet ja puolet. Onks se vähän saa? Eli yksi kokonainen tällainen 145 gramman, jos tekee vain yhdestä, täällä jommasta kummasta, jos tekee molemmista, niin sitten puolet ja puolet. Palataan. Ja nyt jatketaan. Nyt me ollaan sulatettu. Laitettu vesiautosta ja valkosuklaa ja... Eihän tätä ihan kokonaan saa siihen. Ja mä pääs näytän sulle, kato. Tällain. Tää ei ihan tää meinaa tippuu tästä. Kato tällain niinku tähän, näin. Tai saa sen työtä. Näin. Sitten kato näin. Näin kyllä. Kukkaan näin. Ei, mutta älä siellä pitkin. Kukkaan näin. Noin, kato. Irti nyt siitä. Näytä hiviltä. Tänin kanssa toisen tipun mä saan irti. Tästä on enää jäänyt jumina. Miten
Niin mä en tiedä sitten taas, kun otat sen käteen. Eikö mä ajattelin, että eikö mä vaan sillä sanon, että sillä vaan, että tolleisen saa joka puolella helpoa. Tolleisen saa joka puolella helpoa. Ei ole ehkä niin silleen. Näin, lähikuvaa näyttää, että ei. Lähikuvaa näyttää. Alkaa sulattaa sitä. Häh? Tummaa varmaan valkoa. Koska se täytyy varmaan koko levy laittaa. Jos toi riitti tohon määrään, niin eikö se riitä siihen? Tää on vähän isoja noi osa. No niin, ja laita sun koko levy poikkaan. Joo. Nyt mä sulataan sen tumman suklaan myös tuossa, eli tumman suklaan sulataan sen myös tuossa. Ja näin, eli lähdetään siitä liikkeelle. Että saatte tuon nyt siihen lähikuvaan. Saatte tulla siihen lähikuvaan nyt. Tulla siihen lähikuvaan niin kuin näin. Ja tummasukkaan suotetaan. Seuraavaksi tummasukkaan. Tummasukkaan suotetaan seuraavaksi. Lähikuvasta saatte tulla, niin katsotaan. Ja sitten on sitten täällä. Täällä. Näin. Ja sitten tykkää siitä. Ja sitten siinä on hyvä. Rankaama. Noin. Mutta siinä on hyvä. Siinä on hyvä, olkaa siinä. Siinä sitten vielä tunnus. Se. Missä tunnus on? Täällä löytyy hän se tummasuklaa täällä. Varmaan tuon voi. Näin. Elikkä.
Nää loput näyttää olevan sen verran iso, että varmaan kokonaan laita, että näyttää olevan selvä sovio näin loput. Mitä tästä kiekkoa? Tästä kahta ei kahva ei ole. Kyllä se kuuluu äsken. Ei se kahva, mutta kun toi osuu, saattaa osua sattaa. Mitäs tehdä? Mitä sä nyt teet?
Oli tolta.
semmonen räiskä, kun se vetää sikeitä ja sit se yhtäkkiä kiippaa täällä. Vaikuttaa arvoa. On miehen. Joo, läpi. Mitä sun? Näyttää. Ota sen ihan viereen siis. Tossa pysyy ton päällä, se ei liuu. Sitten tasoittaa sitten tänne. Noin, takas. Sitten jatketaan, pyörittelee nää mitkä ne on näissä, nämä tummasukulatkin. Oikein hyvää. Tää niinkin on mahti erittäin hyvältä. Thank you.
Oho. Подойди. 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 Ajattelin, ennen mä kukkasin kaiken maailman jotain, se oli pelkästään. Nyt mä saan tehdä voi. Nyt mä saan tehdä tällaisia. Mulla osaan tehdä tällaisia jo. Mm-hmm. Jaa jo tykkäis muuten näiden sikana. Ne vois vossa. Häh? Joo. Hetrokin tykkäis varmasti näistä. Hetrokin tykkäis. Häh? Eiköhän? Jaa, mä tein jotain tän oksien. Sillähän on suklaasta, eikö se oo? Niin, joka on sekin. Sori. Se putoo. Patoimii. Ja on tätä ihan reilusti. Pitäisikö laittaa johonkin, tuossa on aika vähän tuota palkasta, niin jos laittaisi vähän tuota toista lisää. Ja toista valkoista. Tai ruskeita tuohon, mutta näissä on niin vähän. No vaikka. Voi laittaa. Koska tätä näyttäisi olevan nyt sitten. Tuohon voisi laittaa, kuten on. No. Jos se pysyy siinä. Pysyy, kun kuivuu vanhassa. Tippu mun tohon päälle. Ei haittaa. Katsotaan. Laita mä sihti. Tuli nyt siihen. Mikä meni? Tossa on toi yksi, mutta mä otan tohon ainakin. Tossakin on ehkä vähän, jos mä olisin kahteen laittaisin. En kyllä tiedä. Se on varmaan. Kenet muissa mielestä ihan riittää? Tossa voi olla vaikka vähän. On siinä aika paljon mielestä. Häh? No mä laitan tähän sen. On mun testin paikka. Tästä. Siinä on molempia. No nyt sen peittyy sit ruskeen. Hyviä, yeah.
Tämän lopun suklaanhan voi käyttää sitten tietenkään. Tuossa on yksi toi, haluatko tehdä se? Mä teen mun leiväsleivä. Mä tiedän mutta mitä loputuklaa teen, niin mä pääs kerron. Siis tää voi varmaan ottaa johdoskirti. No minkä? Joo, voi ottaa johon. Niin. Kannattaa veden. Tää kuiva nyt huomiseen saakka kulkkaa. Kulkkee tein. Pitäisköhän ne nostaa sit tonne? Mihin? Tai en mä tiedäkään. Mihin laittaa? Ei, mä ajattelin, noin torkut voi laittaa lautaselle. Mut en mä nyt tiedä. En mä tiedä. Ehkä mä aletaan olla siinä vaan, koska ettei ne vaan pyörä. Joo, tämän harjan sinne puolelle. Nyt ne olis ne valmiina ja... Nyt niitä annetaan... Annetaan olla siinä yön yli. Että... Teidänhän tämä videossa näkyy, niin pääsette suoraan katsomaan lopputuloksen, mutta oikeasti menee yli 24 tuntia. Eli annetaan te nyt olla siellä, huomenna palataan, tosin te palaatte videossa ja suoraassa klipissä. Nyt sillä on. Nähdäänkö? Että nähdään sitten seuraavaksi.